No niin, aamupäivää, kello on kohta jo 2. 2 tulee päivällä ja aamuvideo ei ole tullut, kun meikäläisen tämä edittiohjelma koko ajan nyt, mä en tiedä mikä sillä on. Se pyytää, tämä sivu ei voi näyttää. Ai jaa, tätä sivua ei voi näyttää, jaahas. Se koko ajan nyt jotenkin tarkista, että verkko-osoite blä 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 on oikein, ei sivuja blä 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 ja pidä blä blä ja blä blä blä. Että taas. Ladattaessa ilmeni virhe, yritän myöhemmin uudestaan. Eli tämä ei nyt tunnista, tämä edittiohjelma verkko. Yhteyttä, nettiyhteyttä, kun mulla jotenkin oli nettikin sekaisin kuin seinä kello tässä ja tässä on tämä BIOSin batterikin on ihan sekaisin kuin sekin, kun meni sähköt, niin se toi niin kuin oli väärä kellonaika ja sitten mä en nyt pääse tuonne Steamiin mitenkään ja nyt tämä edittiohjelmakin on sekaisin kuin seinä tai vittuilee ja tuntuu, että se on tunnit täynnä, se koko ajan kyselee, että kirjaudut tiliis, niin saatana sitten, mä oon kirjautunut sinne moneen kertaan, ei toimi. Mä en tiedä, että onko multa nyt edittiohjelma tullut tunnit täyteen ja pitää hommata 2019 edittiohjelma, että taas toimii. Ei tule aamuvideo millään, kun ei editit toimi. Mulla on tässä leikattu ja laitettu valmiiksi edittivideo, tai aamuvideo on valmiina editoituna, mutta kun mä en saa sitä nyt tästä editistä mihinkään, en sitten kirveelläkään, en saa tätä mihinkään. Että jos mä koitan toisella tavalla sitten, että mä muunnan sen tietokoneelle MP4-muotoon ja sitten yritän lataa sen YouTubeen, jos mä sitten onnistun, mutta se kestää, niin saatanan hidas, se on sitten hidas. Se on oikein saatanan hidas, kun tääkin on 16 minuuttia videoon ja Full HD-ta videoon. Tää on ihan saatanan hidas sitten tää homma, että tässä menee sitten ihan saatanan kauan se, tässä hommassa. Eli tässä hommassa sitten menee ihan saatanan kauan, jos tämä ei sitten pelitäkään tämä homma. Mä nyt tiedän. Mä tallennan tämän videon nyt tonne tähän tietokoneeseen editoituna valmiiksi, että mä saan sen tähän edittipöydälle heti otettua tämän videon, kun mä tarviin tätä videoa sitten. Jos tää ei nyt vielä kerran onnistu, mä koitan kertaalleen tämän vielä tästä. Lataa internettiin, valitse YouTube, kirjaudu Google-tiliisi, no kirjaudutaan perkule. Nyt kirjaudutaan Google-tiliin. Noin. Sinne mennään nyt tiliin suoraan. Noin. Noin se pitää kirjautua sille, kun se ei tunnista, että mä en ole kirjautuneena siellä. Noin. Nyt menee hetki, niin se etsii ja miettii, että mitä tässä tapahtuu. Ei anna muka, tämä edittiohjelma ei anna muka kirjautua Google-tiliin millään. Ja sieltä Google-tilin kautta ottaa se tili, YouTube-tili, mihin mä haluan videon suoraan laittaa, että se ei kysele siitä. No niin, nyt se tulee. Hidasta on niin saatanasti, kun ei mene niin kuin huopatossutehtävä tai junan vessa. Nyt siitä noin, varitaan tili, jees. Ja ohjelma pyytää lupaa, mä sallin sille luvan. Noin, nyt se lähtee lataan sitä. Odota hetki, lähdetään lataa videotasi. Tai sit jos tulee virhe, niin sit mä koitan sen toisella tavalla. On tää kyllä semmonen, voin sanoa, että kyllä tää pistää jo, ei tää vielä mennykkään. Se ei vielä lähde lataan sitä. Pyytää nämä perustiedot tässä vielä.
mikä on videon aihe, videon nimi, kuvaus tai toi nimike, tietty nimike tohon. Nää täytyy laittaa tähän ja viimeksi kun mä sanoin tästä, että editti vittuilee, niin siellä joku laitteli mulle heti viesti, että joo, että onks sä ihan perseestä, sä et osaa itse mukaan, sä et osaa editoida, et osaa käyttää ohjelmaa, mä käytän sitä niin saatanan hyvin kuin mä pystyn. Mä en voi sille mitään, jos sille minä en voi mitään, jos edittiohjelma tulee virhe, että videotasi ei internetiin ladattu, niin sille mä en voi mitään, kun se lataa sitä nettiin. Ja sit jos siellä tulee virhe siinä, tulee teksti, että virhe, tietokone ei saanut netti, edittiohjelma ei löytänyt nettiyhteyttä, niin sille mä en voi mitään, jos ei se tunnista sitä, että ollaan netissä, että tietokone on netissä, niin sille mä en voi yhtään mitään. Niin siitä ei kannata yhtään räyhää mulle sitten niin saatanasti, että joo, että sä oot ihan perseestä, et osaa yhtään mitään. Mä osaan hyvin tätä käyttää, kun tää on suomenkielinen, tää on helppo käyttää kuin junan vessa, kun tää vaan toimii. Näin. Nyt mä koitan tästä uudestaan. Sitten se kysyy, millä formaatilla tulee. Onko tämä julkinen vai yksityinen? Otsikko, mihin yhteisöön se ladataan? Ja ok. Noniin, nyt se lähtee sitä ajaan ensiksi hetken sitä koneen, sitä videoa, ja sitten se lähtee lataa sitä eteenpäin. Katsotaan, onko täällä tapahtunut yhtään mitään täällä sitten. Ei ole tullut. Ei ole tullut video ollenkaan. Eilinen video on sun yö. On eilinen video, mikä on tullut sitten. Illalla sitten. 00:01 tuli video sitten. Sen jälkeen mä en ole saanut video ladattua, vaikka mä oon kuinka yrittänyt tässä lataa ja ihmetellä, että mikä tää homma nyt on, kun meillä oli sähkökatkos. Vähän ennen 3 oli sähkökatkos ja sitten mä en katsonut sitä ja sitten mä ihmettelin, kun mä en saa Steamia toimintaan. Sitten mä huomasin, kun mä yritin mennä internettiin, niin sitten se huomasi, että sinulla on kello väärin ja vuosiaika ja kello on väärin, kun tuossa toi BIOSin batteri on tommonen paska, että jos sitä nopeasti kytketään verta pois päältä ja sitten kun se tekee sen vielä toi vanha kone, että kun se sammutetaan, ja lyödään virtaa uudestaan. Heti kun kone saa virtaa uudestaan, se lähtee automaattisesti käyntiin. Tietokone ei pitäisi, kun sä kytket sen virtoihin, verkkovirtaan tietokoneen, niin se ei käynnisty ennen kuin sä kytket sen päälle, ennen kuin se saa napista virtaa. Mutta tämä tietokone, mikä meidän mun vanha kone, niin siinä on automaattinen käynnistys. Se käynnistyy automaattisesti tonne. Ne tietokone käynnistyy automaattisesti heti, kun se saa virtaa, niin sehän lähtee jo päälle, että kodina käy. Se lähtee ihan saatanasti heti päälle. Näin, mutta jos mä vedän sen töpselistä irti, että se ei ole töpselissä eikä seinässä, niin sit kun se laittaa taas töpseliin jatkojohtoon tai seinään, niin sen BIOSi, se kellot ja kaikki on ihan sekaisin, kun siinä BIOSi jätättää. BIOSin batteri on mennyt siitä. Näin. Ja mä oon toivonut, että ei tulisi nyt tälle ei tulisi tuntia täyteen tälle ohjelmalle, kun mulla on käynyt monessa ohjelmassa niin, että se on lopettanut toimintansa YouTuben suuntaan. Että kun mä en sitä koneelle lähde lataamaan, kun siinä kestää, niin saatanasti 16 minuuttia, yli 16 minuuttista Full HD-videota ladata ensiksi tietokoneelle ihan saatanasti, sitten sä lataat siitä, sitten sen jälkeen vasta tupeen, kun sä voit sen tehdä heti suoraan laittaa sitä eteenpäin, ettei sun tarvitse odottaa siinä montaa tuntia ennen kuin se on sulla tietokoneella, kun sekin kestää, kun se muutetaan, niin se voidaan ajaa suoraan heti sieltä seisomalta. Videos on, editti on valmis, ei muuta kuin antaa mennä vaan niin paljon kuin koneesta potkua riittää, niin se lataa sitä melkein YouTubeen. Mä kerkeen sillä ajassa, kun mä sen ajan koneelle, niin saadaan videon valmiiksi YouTubeen. Sillä ajassa mulla tulee video, kun toiset vasta latailee niitä koneille niitä editoituja videoita, kun ne latailee koneelle niitä, niin sillä aikaa mä oon jo ladannut videon tupeen.
kun muut latailee vasta niitä koneille editoituja videoita. Niin meikäläisellä on jo video valmiina YouTubessa jo melkein siinä ajassa. Mut tämmönen tapaus. Sitten mä kattelin tässä vähän leffaa. Ja sitten mitäs mä tein? Otin kuntoilupyörän tähän näin. Mä tuossa poljin kuntoilupyörää hetken. Olisin pyöräillyt enemmänkin tossa, mutta nyt mä huomasin, että joutuu säätämään tota videoa, kun se ei tullut. Editti ei tule aamuvideoon, niin se mua ärsyttää, että videot ei toimi. Tässä on, menee hermo, kun ei noi hommat pelitä. Eilen tuli ihan näppärästä, ei ollut mitään vikaa. Kerran mä jouduin sinne, kun se kyseli sitä, että et ole Google-tiliisi kirjautuneena, niin mä kirjauduin sinne, ja sitten sen pitäisi automaattisesti tunnistaa, kun olen automaattisesti kirjautunut siellä kertaalleen, niin se tunnistaa, että olen siellä. Kun on nettiyhteys, niin se tunnistaa meikäläisen, että olen netissä. Ja tilit on kaikki kunnossa. Niin se vähän antaa tässä vähän että ei tule videoita kunnolla. Näin. Sitten pitää laittaa näitä raakapätkiä tällä kännykällä, sitten ruvetaan kuvaan pelkästään kännykällä videoita sitten. Ei tule millään muulla sitten. Jos ei hommat toimi, niin sitten mennään kännykän voimin sitten tällä kertaa. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin tämmönen tapaus. Mitä mieltä itse olette tästä asiasta? Näin. Mutta oikein mukavaa sunnuntai jatkoa teille kaikille tasapuolisesti. Ja koittakaa jaksaa, kyllä videoita tulee heti kun saadaan hommat pelittään taas. Videoita tulee. Urakalla sieltä on muutakin tulossa niin pirusti, mutta koittakaa jaksaa, kyllä videoita tulee. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tämmöinen tapaus. Toivottavasti ei ole editistä tunnit täynnä.